käsi takapuolessaan. On basisti, kiparisti, kitaristi, megakingi, saksofonisti, trumpetisti, rumpalisti, mut ei siisti, basunisti. Aika monta rouvallakin nuoruusvuosinaan. Mitä hittoa? Oli kommari, oli demari, novellisti, kongarumpali, tradenomi, teologi. Kaikkee siistii elittiin. Käsi puolessa sulhous, oli Sakari, oli Martti, oli Taneli, se soitti haitari, ne oli ihani, kun laitan silmät kiinni, näin niiden kuviin, oli siisti olla nuori.